Vittu filmii vaan, mitä helvetin kuvausvalo vittu. Vittu vaan kuule pistä, saatana! Ihan oikeesti! En pistä. Todellakin mä pistän! Mä saatana pistän kuule! Joo, mua ei kuule ihan turvalla täällä nyt haukutaan! Vittu! Sua ei. Joo! Näin on! Helvetti. Vittu, ei ihan oikeesti! Joo, muakin vituttaa tämmönen... En tiedä, mutta en tiedä. Niin varmaan niin onkin. Painahan pataa vaan, satana. Ihan sama! Vittu, mä asun tänne. Mutta mikä tää juttu nyt on? En tiedä! En tiedäkään tiedä. Mulla on sun kasvu. Ei ihan mä valta vieläkään. No filmillä tätä paskaa. Satana mua! Ihan jees. Kuka kävi? En vielä, mut väkeä! Minne mua aivoilla viekään! Mut ei menetä vielä yhtään! Metsä herra. Mä en oo edes... Hei! Hessu! Kuulen kuinka Kuule! Ihan, joo, viimeisen kerran. Mä lähden täältä, mutta sä kuulet vielä. Mitäs mä oon tehnyt? Ei, mitä mä oon niin? Mitä mä oon tehnyt? Niin, mitä mä oon tehnyt? Joo, voi vittu, joo, mä oon täällä on paha tosi vaan ollutkin. Minähän täällä on ollutkin. Siellä mennään.